Ja meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me tryhardataan vähän Hypixelissä ja lasketaan vähän meidän fovia. Vaikka 87 sitä ok. En nauti. Mut joo, tänään me tullaan siis vähän Skywarsia täällä. Täällä. Hypixelissä ja joo. Hypixel on poistellut vähän mappeja, joka on ihan pyllystä silleen. Mä en tiedä, Onion Ring oli aluksi sillä, että se poistettaisiin, mutta sitä ei sitten poistettu onneksi. Tietääkseni. Ainakin niin siellä luki, että sitä niinku... Ainakin niin siellä luki, että se poistettaisiin, mutta minun mielestä sitä ei poistettu. En mä sitten tiedä, onko se pelannut sillä, mutta ei musta vaan tunnu, että se poistettu. Deal with it. Lunteita. Sitä ei kyllä sanoa, että minun. Missä se on? Siinä. Mä en viitte kauheasti kääntyä, koska... Ei oo muti. Mut? Ei oo muti kääntyä palikkapelissä. Okei. Okay. Miten se kasi? Okei, okay. Joo. Tulotaan varmaan yksi tai kaksi peliä tähän videolle. Se vaan lähti pakoon. Ai vitsi mun pää. Yritä edes. Easy. Sitten kenkulit vois olla hyvä tehdä edes kyllä. Kiitokseita. Vitsi mua sattuu päähän. Mä kuvaan vaan yhden pelin siis. Koska sattuu päähän. Sitten mä voin ottaa tämmöisen. Yes. Sitten mä mennä vaikka ulos. Tää ei oo kyllä ihan normaali pääkipu. Rip. Mä kuolen. Hyvää sunnuntaita kaikille. Sen takia mä vihaan sunnuntaita, koska niinku... Koulut alkaa huomenna taas. Kaikilla oppilailla vaan. Hetkinen. Nice. Täällä saa kolme paikkaa kakkoa. Kyllä. Tänään tulee. Missähän olisi porukkaa? Mä saatan pelaa yhden pelin tän jälkeen vielä, mutta niinkun... We'll see. En usko. En todellakaan usko. Nyt mä voin taas puhua vähän hiljempaa, koska niinkun mun oikein mikko on käytössä. Ei kannata, sä kuulet. Siinä ajas jo. Tuossa on ainakin yksi jätkä. Ah. Kai sä tajut, että on väärää puuta. Wrong. Type of tree. Okei, okay, tuossa on ainakin hyvän nimen videolle. Aha, tää on tuolla ylhäällä. Älä jaksa. Mä kusin tän tän toki. Jaa, no hyvää päivää. Okei, tää jatkaa muuten. Suvettaa mua vastaan tällä hetkellä. Ouch.
Vittu tää jätkä spämmii tota pinnin oikeesti. Die. I want you to die. I wanna run away. I want you to die. I want you to die. Die. Okei, mä haluan PR:lle lisää. Kaplea ainakin tuli. Hyvä, hyvä. Mulla hyvä. Kaikki PR:lle mulla. 11 kappaletta jo. Voitais juosta toihin peräs vielä, mutta ei siinä mitään järkeä. Käytännössä. Mä oon heittänyt semmoista renkkiä pois. Niin se annetaan olla. Kompataan tästä. Ets. Joo. No mutta katsotaan nyt. Mä voisin pelaa vielä yhden pelin. Eli tota, nähdään seuraavaksi parissa. Ja joo. Nähdään siellä. Ciao, meikäläinen olet ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä me oikeasti kuvataan jo toista matsia, mutta ihan sama. Nyt voitais lähteä ryssiin tuosta aika kruveen. Koska lähtee. Ei mä oikeasti voi, kun ei mulla asettakaan, herran jumala. No, me saatiin kivin, joka kamalaan. Älä jaksa, peli. Sä vihaat mua. Sulla ei mitään syytä, mutta sä silti vihaat mua. Eli joo, tervetuloa uuden pelin pariin käytännössä. Ja joo. Nyt vähän hyvittää kyllä. Älä! Mä oisin halunnut sen miekan. Et jaksa. Et niinkun oikeesti jaksa. Mä näkki midi. Täällä ei näytä olevan vielä kukaan. Wow. Okay. Nyt äkkiä syödään ja juodaan. Hyvää. Onneksi mä kerkesin kaplaa. Nice. Nyt syödään taas uusi kapla. Koska vähän tuunnettelee, koska pussu jätkä. X Kela! No, I hate you Kela! Lol. Aika lämpä. Mä oon käy äkkiä niinku vetämässä tollasen strennaa ja sit me klatchaa sen just. Kenenkään fani toi? Läpellä täällä on joku YouTube, että jolla on paljonkin. Toi jatka yrittää pelastaa sen lempi YouTube tyyli. Hihi. Redshot 6-7-8. Ei ku, 6-7-6-8. Oliko se toi, joka kirjoitti iFan? iFna? Eiku iFan? Okei. Okay. Mä luuttelen vähän näitä chestejä. Mä oon koskaan, että kauas tullut luuttailtua, että me ollaan midissä oltu melkein koko ajan. Voi saatiin tuosta vähän tällaista ja tuollaista. Tuollaista sanoisinkin kyllähän. GG.
GG. Kiitos, kun katsoit tämän toisenkin matsin. Jos tänne asti katsoitte, niin muistakaa survoa se Enchanting Table perseeseen. Ja tälleen, että ei mulla oikeastaan ollut muuta. Nähdään seuraavassa videossa. Se on sijasti. Ciao.